Seuraavaksi sitten meillä on, eikö niin, jääkiekkoilija ja pyöräilijä Jussi Ahokas, SOSTEn pääekonomisti. Ja aiheena on hyvinvointitalous ja sote-uudistus. Joo, kiitoksia vaan. Ole hyvä, Jussi. Kiitos. Eikä pidä sekoittaa siihen valmentaja Jussi Ahokkaan, että se on eri henkilö. On kyllä vaimoni entinen koulukaveri, että niin lähelle tuli sitten, mutta vaimolla on elämässä sitten paljon Jussi Ahokkaita ollut, toivottavasti vielä pitkään. Mutta tästä omituisesta esittäytymisestä niin aiheeseen, joka on tänään hyvinvointitalous ja sote-uudistus. Ja hyvinvointitaloushan on tällainen järjestölähtöinen käsite, jota SOSTEssa ja sote-järjestöt yhdessä ovat kehittäneet, ja tämmöinen termi, joka on vähän heitetty tämmöiselle yhteiskehittelylle, ja sitten siitä on muodostunut sellainen ajattelumalli ja ajatustapa. Ja tänään ajattelin sitten, kun tällaisen otsikon sain, niin esittää tämmöisen hyvinvointitaloudellisen jäsennyksen sote-uudistuksesta ja katsoa sitten, että minkälaisia uudenlaisia näkökulmia sote-uudistukseen ehkä tätä kautta syntyy. Ja esitys koostuu kolmesta osiosta, eli ensin avaan teille sitä hyvinvointitalouden käsitettä ja siihen keskeisesti liittyvää käsitettä, eli hyvinvointi-investointeja, ja oikeastaan puhunkin sitten lopulta aika paljon investoimisesta, koska olen tässä nyt sitten määritellyt sote-uudistuksen strategiseksi hyvinvointi-investoinneksi ja kerron myös, mitä se tarkoittaa, ja lopuksi sitten muutama johtopäätös. Eli hyvinvointitalous ja hyvinvointi-investoinnit ensimmäiseksi käsittelyyn. SOSTEssa ollaan päädytty siihen, että kun tätä termiä on pyöritelty ja pohdiskeltu sen ympärille, että miten se nyt voitaisiin määrittää, että se tuosi jotain uutta ajattelutapaa ja me pystyttäisiin ottaa yhteiskunnasta erillä tavalla otetta, niin ollaan päädytty siihen, että hyvinvointitalous on jotain olemassa olevaa. Eli se on se yhteiskunnan alue, jossa toiminnan lähtökohtana on aina hyvinvoinnin turvaaminen kaikille. Eli hyvinvointi on hyvinvointitaloudessa toiminnan päämäärä, jota myös tavoitellaan. Sitten tietysti tulee heti kysymykset, että no mitä te sitten tarkoitatte sille hyvinvoinnilla? Ja me ollaan ajateltu niin, että tässä tarvitaan tällaista laajaa sosiaalitieteellistä, hyvinvointitieteellistä hyvinvointiymmärrystä. Ja tämmöisen niin kuin listateoreettisen lähestymistavan kautta ollaan ajateltu, että hyvinvointi rakentuu oikeastaan kahdesta asiasta. Se rakentuu voimavaroista ja osallisuudesta. Ja ne voimavarat, ne on niitä yleensä meidän elämässä tärkeitä asioita, riittävä terveys, sosiaalinen hyvinvointi, sosiaaliset suhteet. Se, että meillä on luottamusta lähiyhteisöön, itseemme, esimerkiksi perheeseen ja tietysti yhteiskuntaan, valtion rakenteeseen, näin edelleen. Mutta myös niin kuin tällainen kriittinen tietoisuus on keskeinen hyvinvoinnin voimavara. Eli se, että me jäsennetään sitä meitä ympäröivää yhteiskuntaa tietyllä tavalla, suhtaudutaan kriittisesti asioihin, jotka tulee meitä vastaan, ja pystytään sitten ehkä löytämään jotain ratkaisuja, vastauksia niihin ongelmiin, mitä sitten nousee. Mutta yhtä keskeistä, niin, että meillä on nämä kaikki voimavarat kunnossa, on se, että meillä on osallisuutta siinä meidän elämässä. Ja sillä me tarkoitetaan tässä SOSTE-ajattelussa sitä, että meillä on mahdollisuus vaikuttaa, meillä on mahdollisuus kehittää meidän elinympäristöä ja olla, toimia sen täysvaltaisena jäsenenä. Ja silloin, kun nämä kaksi asiaa yhdessä toteutuu, niin silloin yleensä yksilöt, joiden osalta ne toteutuu, ne voivat hyvin ja heillä on hyvän elämän perusteet kunnossa. Ja silloin tietysti myös, kun tällaisia ihmisiä paljon kokoontuu yhteen, niin se osallisuuden kautta ne liimautuu hyvinvoivaksi yhteisöksi. Mutta vielä pomppaan takaisin tuonne edelliseen kohtaan. Eli kun tällaista hyvinvointia tavoitellaan, niin silloin hyvinvointitaloudessa me pyritään tuottamaan tällaista hyvinvointia. Me pyritään jakamaan sitä tasaisesti kaikille, mutta me pyritään myös investoimaan siihen. Ja hyvinvointi-investointien perusteet kolmessa pallukassa. Eli hyvinvointi-investoinnilla me ajatellaan sellaista resurssien käyttöä, joka tapahtuu tänään, joka tulevaisuudessa
ja jonka kautta tulevaisuudessa sitten saavutetaan suurempi hyvinvointi ja paremmat hyvän elämän edellytykset. Tässä niin kuin näkyy, että hyvinvointi on päämäärä, hyvän elämän perustan, hyvän elämän edellytykset on se päämäärä. Ja silloin kun me tehdään päätöksiä hyvinvointi-investoinnista, me ajatellaan aina sen hyvinvoinnin kautta. Tämä on ehkä se hyvinvointitalousajattelu, se keskeinen pointti, mikä kannattaa muistaa tämän esityksen jälkeen. Kun hyvinvointikirjallisuutta ja teoriaa tarkastelee, niin tämä hyvinvointi tuolla tavalla edellä määritelty, se on aika jännä ilmiö, että vaikka se on se päämäärä, mitä me halutaan, että meillä tänään olisi mahdollisimman korkea hyvinvointi, niin se on samalla myös sitä pääomaa, joka tuottaa tulevaisuudessa hyvinvointia. Eli tämmöisen myrdalilaisen hyvän kehän ajattelun kautta, miksei nyt kuuselaisenkin, niin huomataan, että oikeastaan hyvinvointiin kannattaa panostaa sekä niin kuin kulutushyödykkeenä ja tämän päivän hyvinvointina, että sitten investointihyödykkeenä se, että tuo edellytykset myös sille tulevaisuuden hyvinvoinnin kehitykselle. Eli tämä asia, mikä nyt edellisessäkin esityksessä tuli, kun katsotaan pitkällä aikavälillä, niin tämä pääoman näkökulma on myös tärkeä aina muistaa, kun päätöksiä tehdään. No sitten vielä yksi jaottelu. Meillä on useampiakin vielä näitä investointijaotteluja, mitä hyvinvointi-investointeja voi eri kategorioihin laittaa, mutta tämän päivän esitykseen liittyy oleellisesti jako strategisiin ja operatiivisiin hyvinvointi-investointeihin. Eli strategiset hyvinvointi-investoinnit, ne on sellaisia suuria panostuksia, joiden nähdään vaikuttavan pitkällä aikavälillä, jotka vaikuttaa yhteiskunnan rakenteisiin, se hyvinvoinnin tuottamisen rakenteisiin. Sitten taas operatiiviset investoinnit, ne on yleensä yksilöön kohdistuvia, päivittäin toistuvia. Se, että me menen tänään käymään lääkärin vastaanotolla ja hän antaa minulle ohjeet hoitaa joku vaiva kuntoon. Siinä on investointi yksilöön ja toivottavasti sitten pitkällä aikavälillä, kun se on hoidettu se vaiva, niin se ei sitten enää palaudu. Eli tällä tavalla niin kuin päivittäin tapahtuvia investointeja oikeastaan meidän kaikkien elämässä runsain mitoin. Koulutus on hyvä esimerkki, lapset, jotka menee kouluun tai varhaiskasvatukseen, heihin kohdistuu päivittäin operatiivisia hyvinvointi-investointeja. Ja että meillä on hyvä elämän perustat kunnossa ja hyvinvointi kumuloituu, me tarvitaan yhtä aikaa näitä molempia. No, sote-uudistus, se on strateginen hyvinvointi-investointi. Eli kuten tuosta edellisestä voidaan päätellä, kun sitä sovelletaan tähän uudistukseen, mikä meillä nyt on käsillä ja siellä eduskunnan käsittelyssä jo, niin siinähän todellakin rakenteet ja instituutiot muuttuvat suuresti, jos tämä lakipaketti ja sitten toimeenpano tästä edistyy, eli lakipaketti menee läpi ja toimeenpanossa päästään sitten liikkeelle. Siellä sote-palveluiden järjestämisvastuuta siirtyy kunnilta maakunnille. Tavoitellaan uudenlaista integraatiota terveyspalveluissa, sosiaalipalveluissa niiden välillä. Valinnanvapaus, palveluiden tuottamiset rakenteet, niitä yritetään uudistaa luomalla sinne uusia markkinoita. Siinä on taas esimerkki institutionaalisesta muutoksesta. Ja tietysti rahoituksen uudelleenjärjestely on myös keskeinen asia. Eli oikeastaan tämä ei ole suuren mittakaavan, tämä on valtavan mittakaavan strateginen hyvinvointi-investointi, mikä meillä on tässä on käsillä. Ja mulla välillä aina, kun mä seuraan tämän prosessin kehittymistä, niin ainakin itselle tulee semmoinen herätys aina, että olenko minä tajunnut ja tajuavatko kaikki muut, kuinka suuresta investoinnista tässä meillä nyt on kysymys. No joo, että se olisi hyvinvointi-investointi, niin vaaditaan sitä, että sillä on myös sille asetettu hyvinvointitavoitteet ja näinhän sote-uudistukselle on tehty. Heti silloin tämänkin hallituksen alkuaikana, kun sote-uudistusta linjattiin, niin todettiin, että kansalaisten terveyden ja hyvinvoinnin pitää vahvistua tämän sote-uudistuksen seurauksena. Me halutaan, että terveys- ja hyvinvointierot kaventuu. Terveys- ja sosiaalipalveluiden saatavuus pitää pystyä turvaamaan. Yhdenvertaisuuden pitää toteutua. Ja tietysti myös vahvana oli tämä osallisuuden ja asiakaslähtöisyyden vahvistaminen. Eli oikeastaan kaikki ne elementit, mitä tuossa siihen hyvinvoinnin määritelmään laitoin, niin ne tässä niin kuin tavoitteena on ollut. Eli siinä mielessä perusteltua kutsua tätä strategiseksi hyvinvointi-investoinniksi. No, sitten niin kuin voidaan esittää tämmöisiä duubioita
ja kysyy, että tuleeko tästä tai miten tästä saadaan onnistunut hyvinvointi-investointi. Mehän voidaan tietysti yrittää kaikenlaisia investointeja, kuten jo Matti Pohjola esityksessä todettiin aamulla, että kaikki investoinnit ei kuitenkaan toteudu ja kaikki yrityksen yritelmät tuottaa arvonlisäystä ja pärjätä markkinoilla ei toteudu. Mutta totta kai tässähän niin kuin tässäkin tavoitteena olisi se, että me saataisiin aikaan hyvä investointi, joka sitten pitkällä aikavälillä toisi ne hyödyt, mitä me halutaan. Ehkä niin kuin semmoisen perusajatuksen, mitä itsellä tulee mieleen, mitä pitäisi muistaa. Se, että todellakin tehdään tämä niistä hyvinvointilähtökohdista, ne hyvinvointitavoitteet teillä, jolloin se on se hyvinvointitaloudellinen investointi. Toiseksi ei unohdeta niitä operationaalisia investointeja. Vaikka me saataisiin rakenteet kuntoon, mutta sitten meillä ei ole esimerkiksi resursseja siihen jokapäiväiseen yksilön investoimiseen, niistä rakenteista ei ole välttämättä hyötyä. Meidän pitää muuttaa oikeita rakenteita, kuten johtamista, joka on munkin mielestä jäänyt aika pieneen osaan tässä toistaiseksi tässä tarkastelussa ja tässä valmistelussa. Ja meidän pitää rikkoa niitä hallinnon palveluiden sektorirajoja kuitenkin sillä tavalla, että ne toimii hyvin yhteen. Ja vielä osallisuus. Sen pitää olla aitoa. Eli kansalaiset, kaikki sote-sektorin toimijat, myös järjestöt, niin pitää olla mukana tekemässä uudistusta ja lainsäädäntövaiheesta sinne toimeenpanovaiheen asti. Ja jotta tietysti kaikki investoinnit toteutuisivat halutulla tavalla, niin niihin vaaditaan rohkeutta ja sitä pitkäjänteisyyttä, mitä edelläkin on kaivattu. Sitten johtopäätökset ja pettymykseksi minulla on vain joukko kysymyksiä. Eli avoimia kysymyksiä tietysti tässä vaiheessa on paljon ja tässä muutamia lisää. Eli jos me tarkastellaan tätä uudistusta juuri sieltä hyvinvointitaloudellisesta lähtökohdista, niin onko nyt niin, että ne hyvinvointitavoitteet on pysynyt tämän lakivalmistelun, koko lakivalmistelun ajan siellä sote-uudistuksen keskiössä? Et esimerkiksi niin kuin pari vuotta sitten, kun tästä tämmöinen väliraportti tuli, niin siellä aika paljon sitä alettiin sitä taloudellista, sitä säästöpuolta korostamaan. Ja itse kun luin sitä raporttia, niin piti oikein kaivella, että kai ne hyvinvointitavoitteet edelleen on siellä mukana, kyllä ne sieltä sitten löytyi, mutta jonkunlainen pieni käännös tässä matkan varrella on ehkä tapahtunut. Sitten valinnanvapauskeskustelussa just tämä, että millä ehdolla niitä markkinoita luodaan, millä aikataululla niitä luodaan. Siinä on taas kysymys, jossa ehkä niin kuin ne hyvinvointitavoitteet on jossain mitassa jäänyt ainakin sivuraiteille. No, onko sote-uudistuksen toimeenpanoon varattu riittävät resurssit? No, sitähän me ei tiedä vielä. Että kun lait saadaan läpi, toimeenpano alkaa, niin varmasti käydään paljon keskustelua rahoituksesta. Ja eduskuntahan se sitten tulevaisuudessa on se, joka määrittää sen budjetin kautta, että kuinka paljon rahoitusta sinne maakuntien valtionosuuksiin laitetaan. Eli kyllä se päätösvalta edelleen on siellä poliittisessa järjestelmässä. Ja jos siellä on sitoutunut joukko tekemässä päätöksiä, niin on sitä mieltä, että tarvitaan myös näitä operationaalisia investointeja, silloin homma toimii. Mutta jos tulee tiukat talousraamit ja lähdetään jotenkin muuten rajoittamaan sitä investointipuolta, niin sitten voi käydä huonommin ja sillä voi olla sitten taas vaikutusta siihen, että miten tämä strateginen hyvinvointi-investointi ja koko uudistus on onnistunut. Eli jos johonkin edellisiin, en tiedä annoinko nyt niin kieltäviä vai myöntäviä vastauksia, niin tämä oli kysymys, joka oli tarkoitettu Outi Alanko-Kahiluodolle. Eli mitä hän olisi ajatellut siitä, jos meillä on vielä puutteita tässä prosessissa, niin voidaanko suuntaa edelleen korjata? Pystyykö poliittinen järjestelmä, eduskunta, joka tällä hetkellä käsittelee näitä lakeja, ja pystyykö se tekemään semmoisia muutoksia, jotka oikeasti vietämään siihen suuntaan tämän paketin, että me päästään hyvin liikkeelle kohti niitä hyvinvointitavoitteita? Vai mennäänkö me liian huonolla paketilla nopeasti läpi poliittisen paineen takia, ja sitten meillä ei ole mahdollista korjata niitä? Tällaisiakin ajatuksia tuossa edellä esimerkiksi Kaisa Kotakorpi esitti. Sitten tietysti maakunnat. Tulevaisuudessa se kaikkein tärkein toimija, joka määrittää sen suunnan, mitä tapahtuu. Eduskunta myös, joka antaa sitten sen rahoituspotin. Eli näistä niin kuin toimijoista ja näistä kysymyksistä sitten se tulevaisuus muodostuu. Ja hyvinvointitalouden näkökulmasta niin se, että onko meillä käsillä onnistunut strateginen hyvinvointi-investointi, kiteytyy näiden toimijoiden onnistumiseen. Tässä esitykseni tänään. Kiitoksia. Kiitoksia, Jussi.
Siinä päästiin